jäällä. Ja se 6. lenkki on siellä sitten Elius Fidel, Åkerman, maalin edustalle, vaarallinen poppukiekko tulee sinne. Ja siellä jälleen Niemi Volvilaako oli näet tilannetta, sitten keskialoinen kiekko tulee. Ja sieltä tälleen menee pitkäksi, pikkaisen liian huolimattomasti. Tässä lyödään jälleen, mutta yritystä tietysti pitää olla. 20 sekuntia jäljellä ja aloituksia viedään Suomen alueelle. Hytönen on siellä kentällä, Lehtonen saa siellä vielä kommentoijaa Schedeniltä, kerrotaan se täältä. Hytönen, Laaksonen, Pirnes, Väänänen, Lehtonen ja siinä suomalaisviisikko. Ja tämä Ruotsin turnaus joka tapauksessa kokonaisuudessaan on ollut tämän valmennusjohdon alaisuudessa parasta suomalaispeliä. Tuottaako se jopa 2 voittoa? Tsekki voitettiin, mitenkään tässä ottelussa se ratkeaa seuraavana 15 sekunnin aikana. Pystyykö Ruotsi viimeisille sekunnan pistämään pelin tasoihin kovaa kahinaa maalin edessä. Ja kiekko pyörii siellä ja pyörii, mutta menee ohi maalin. Erittäin lähellä oli ruotsalaistasoitus sitten, että sekunnin kuluvat vielä on aikaa, hetken aikaa. Suomalaispuolustajat Lehtonen irtoaa sieltä, sitten irtoaa Pirnes myöskin. Maalin edessä on Kenny Jönsson. Sekunnin kuluvat ja Suomi voittaa tämän ottelun. Arvokas voitto Suomelle numeroin 2-1. Ja mikä parasta tietysti Antti Niemen